No niin, onpa kiva palata tähän kilpailutouhuun 30 vuoden tauon jälkeen. Ja nyt kun mä ajan tätä Golf Camaroa, niin tää tuntuu niin todella mukavalta ja saada tää atmosfääri takaisin, mitä mä oon elänyt puolet elämästä. Niin, mutta tosiaan 30 vuotta on aikaa, kun mä oon viimeksi ajanut. Ja kiva fiilis. No, hyvä. Thank you.
kilpailu.